Kuka levittää kuppaa? Miikin. Ei miikinkin voi levittää. Ai joo! Aksella DPS aika kova. Pitää seka päästä pillun päälle. Miettikää nyt vähän. Ady, Savage. Mä heitän pöydän. Niin Ady, jos ei Miikinkin muilta saa, niin miten ois? Moni hei. Sä voit varmaan sanoa. Hoida he omat naissas. Minkäköhän takia? En mä tiedä. On tää toksinen maskuliini. Toksinen. Tää kestää. Mikä on? Takas vähän älykkyyttä. Täällä on kyllä tuo niinku kasuaaliseksismi ja sovinismin määrä semmonen aika... Niin, se on vittu hauskaa. Ady näytä pillua. Noniin. Tää asiat on hauska. 4, 3, 2, 1. Aika järkytty nyt. Vilkku antoi niin paha. Ady hajas. Keskittyy nyt tähän. Jumalauta rikoitse. Täkkää. Päivystäjä! Keskittyy nyt vittu. Vituiks meni jo? Se kaatuu. Ai saatana. Mä otan yhden pommin tästä pois. Tossa mä tien ylös. Nyt mä kuolin. Niin fokus. Pillo sinne vittu. Pyörii kun... Sekä herska. Ai. Nyt säästetään restaan. Mä läksin menee jo sieltä. Vittu ajos koko... On paska pilaa. Miksi läksit menee? Kuka katsoo, että vittu oli vipeä ja kaikki nauraa ja hässäkkää. Mitäs Pelataan! Paras pulli ikinä! Daddy Lee, kaikki muuten. No heittäkää summoni. Keskipulli. Ja 3 vajaa sitten, ei tää tunne. No vedetään. Enitreeni. Oh, noni. Totta mun. Ei muutin sulta. Mä stautanut siis mokki äsken. Otin vaan tuon liikitteen. Nyt mä overan kuin sun. En mä vittu tiedä saatana. Hieno lopetus, hei. Ei pidä olla niin vakava.